Niin, tuli vaan mietin tuossa, että uskaltaisikohan sitä kaupassa kuvata. Kaupassa kuvata, että jos tekisi sitten ostosvideo kuvaisi, kun menisi kaupalle, niin tekisi samalla video. Että uskaltaisi vaikka esimerkiksi vartija heti tulee siihen sanoa tai joku esimerkiksi. Ja uskaltaako kaupassa kuvata? Se olisi tällainen. Sitä mä oon tässä miettinyt, että uskaltaako pistää kameran kuvaan. Kamera kuvaan. Näin. Näin. En tiedä. Se on vähän semmoista. Se kannattaa olla. Kannattaa kuvata. Voidaan sitä yrittää, mutta mahtaako joku ruveta siihen sitten. Ketään ei saa kuvata sitten siihen muita. Kokeillaan, että tuleeko siellä heti. Niin. Tein tällaista, mä oon tää toinen puoli, niin tällaista. Kanarisottua, se on tuota kiehumassa. Kanarisottua. Tällaista. Tällaista näin. Tää on hyvä. Tämä. Vinkki. Vähän hajusta. En tiedä. Tämmöistä kumminkin. Joo. Mä en tiedä, mitä käännetään sitten. Sitten tässä nyt tullut ihan pelkkoa. Tuollaista. Kuinka tää käännetään tää? Kun ei tässä ole mitään niinku... Tää kun tuota napauttaa sitten tuota. Odotas. Takakameralla kääntää tää. No, täytyy opetella tää. Niin. Ja uskaltaako kaupassa kuvata? Näin.
Se on kysymys. Kyllähän mä siellä, jos on tuo silloin on salavihkaa, saisi enemmän niitä kuvattua siellä. Tällöin. Tuo ei oikein uskolla. Ne, täytyy ulkona sitten kuvata vaikka itse. Keksii jotain muutakin kuin pelkkää sitä. Näin. Tuo voisi periaatteessa sammuttaa jo. Noin. Näin. Hei. Te uskaltaa kaupassa kuvata. Näin. Se on moro. Moro.